Nörttituokiosta oikein hyvää iltaa. Tänään esittelemme aivan ehdottoman säätäjän työkalun nimeltään kanki. Mutta mikä kanki on ja mitä sillä tehdään, katsotaanpa vähän tarkemmin. Monesti puhutaan tietokoneen kaatumisesta, mutta kukaan ei tiedä oikein mitä kaatumisella tarkoitetaan. Monestihan sillä mielletään, että kenties tietokone menee solmuun tai jumiin. Mutta kaatua on suomen kieltä ja siinä käy juuri kuin kuva osoittaa. Mutta miksi siihen tarvitaan kankea? Kuten testihenkilömme osoittaa, tietokoneen pystyyn nostaminen kangen avulla on varsin yksinkertaista. Kun kanki asetetaan tietokoneen alle ja niin sanotusti tunkataan ATK jälleen pystyyn, voi meno sen jälkeen jatkua ja on kuin mitään ei olisi tapahtunut. Kankea kannattaa kuitenkin pitää tietokoneen vieressä aina saatavilla, nimittäin jos kone sattuu kaatumaan keskellä yötä tai muuten kriittisenä hetkenä eikä kankea tai tunkkia ole saatavilla, voi säätäjän mieli olla musta. Kanki ja tunkki ovat myöskin olennaisia työkaluja esimerkiksi suurissa yrityksien palvelintietokonehuoneissa. Palvelintietokone voi nimittäin parhaimmillaan painaa kymmeniä, jopa satoja kiloja, jossa pienen säätäjä-ässän voimat saattavat kerta kaikkiaan uupua ja tehtävä saattaa olla ylivoimainen ilman näitä erikoisia teknisiä työkaluja. Kankia saa muun muassa hyvin varustetuista rautakaupoista ja tunkkeja esimerkiksi Bilteemasta tai muista erinomaisista autoalan liikkeistä. Huoltoasemalta myös tunkin voi ostaa, mutta yleensä niiden kiinalaisuus tai muu halpa valmistus on este sille, että niillä ei voi kunnon raskaita palvelinkoneita nostaa. Sen takia suosittelemme sellaisten käyttöä enintään maksimissaan koti-ATK:n nostamiseen kaatumisen jälkeen. Seuraavalla viikolla meillä on täällä niin jännittäviä asioita, että emme uskalla kuvitellakaan. Käymme muun muassa vierailemassa web-osoitteessa www.goat.cx katsomassa, kuinka nykypäiväinen impressionismi on kaikkein parhaimmillaan. Siihen asti näkemiin!